Arvoisa yleisö, hyvät Suomi-areenan vieraat, oikein hyvää iltapäivää kaikille ja tervetuloa tähän asianajotoimisto Hannes Snellmanin järjestämään keskustelutilaisuuteen. Tervetuloa kuulemaan maamme eturiviin päättäjien, vaikuttajien, asiantuntijoiden ajatuksia ja näkemyksiä yritysten oikeuksista, velvollisuuksista, yhteiskuntavastuusta. Yrityksetkin ovat kansalaisia. Mitä siitä seuraa? Siinä on meidän otsikkomme seuraavan tunnin ajan. Minun nimeni on Jussi-Pekka Rantanen ja minulla on ilo toimia tässä tämän keskusteluhetken juontajana johdattelemassa keskustelua. Ja ilo olla virittämässä Suomeenkin tällaista meillä ehkä vähän uutta keskustelua, mutta keskustelua, jonka laineet lyö aika korkeina tuolla muualla maailmassa. Etenkin Yhdysvalloissa yritykset ovat näkyvästi osallistuneet yhteiskunnalliseen keskusteluun, puolustaneet oikeuksiaan, ottaneet kantaa, ryhtyneet vastustamaan, osa myös kannattamaan nykyisen hallinnon, Trumpin hallinnon päätöksiä. Ja Yhdysvalloissa moni yhtiö on ilmaissut huolensa siitä oikeusvaltion rapistumisesta ja sitä kautta myös yritysten oikeuksien heikentymisestä. Ja Yhdysvallat ei tietenkään ole ainoa paikka, missä tätä keskustelua käydään, vaan paljon muuallakin. Nyt me kysytään, että mikä tilanne on meillä täällä Suomessa, millaisia huolenaiheita, millaisia haasteita meillä kenties liittyy sitten yrityksen oikeuksien, velvollisuuksien tasapainoon, yhteiskuntavastuuseen ja niin edelleen. Tästä keskustellaan seuraavaksi. Ja niin kuin näette, niin meillä on täällä erinomainen nelikko näitä kysymyksiä pohtimassa. Ensinnäkin tervetuloa liikenne- ja viestintäministeri Anne Berner. Kiitos. Ministerin hatun lisäksi tässä keskustelussa varmasti myös vähän sitä yrittäjähattua voi sopivasti vaihtaa, eli perheyrittäjän näkökulmaakin aiheeseen, sukunsa Vallilla Interior Oy:n hallituksen puheenjohtaja ja pääomistaja. Ministerikokemusta meillä täällä on lavalla laajemminkin, nimittäin entinen oikeusministeri Vanhasen Kiviniemen hallituksissa, nyt Suomen Sydänliiton pääsihteeri Tuija Brax, tervetuloa. Kiitoksia. Sitten lisää yritysnäkökulmaa ja ehkä tässä vaiheessa myös vähän sitä sote-näkökulmaakin ajankohtaista sellaista meille tuo Terveystalon toimitusjohtaja Yrjö Närhinen. Ja Terveystalohan on Suomen suurin yksityinen terveyspalvelualan konserni. Ja sitten vielä lakiasiantuntemusta järjestämän seuran Hannes Snellmanin senior partner Laamanni Juhan Aalto. Tervetuloa. Annetaan meidän panelisteille tämmöistä tervetuloa toivotusaplodit. Ja vaikka meillä on näin arvovaltainen kokoonpano tässä koolla, niin on sovittu, että sinutellaan. Ja keskustelun loppupuolella sitten varataan myös aikaa hiukan niille kysymyksille, mitä teillä kenties herää tässä vajaan tunnin aikana. Jos tulee kysymyksiä mieleen, kommentteja mieleen, pitäkää ne sillä tavalla mielessä, niin otetaan niitäkin sitten mahdollisuuksia aikataulun mukaan siellä loppupuolella. Mutta lähdetään liikkeelle tästä. Yksi meidän ydinkysymyksistä on tällainen, Juhan, että päteekö tämä rule of law Suomessa tänään? Miten nämä yritysten oikeudet ja velvollisuudet on tasapainossa? Niin avaa tähän alkuun vielä, että miksi tämä on tärkeä aihe? Miksi siitä on syytä puhua? Joo, tätä voi lähestyä ehkä kolmiona, missä on hyvinvointivaltio, yritykset ja oikeusvaltio. Ja aika hyvin Suomessa ymmärretään ja hyväksytään ja lähdetään siitä, että hyvinvointivaltio tarvitsee menestyviä yrityksiä ja yrittäjyyttä, aktiivista yrittäjyyttä. Tämä on aika monelle semmoinen hyvä lähtökohta. Hyvin vähän keskustellaan siitä, että mitkä on ne pelisäännöt, mitkä ovat oikeudet, velvollisuudet ja miten nämä kaikki liittyy oikeusvaltioon. Ja mä väitän, että oikeusvaltio on hyvinvointivaltion tai hyvinvointiyhteiskunnan ja yrittäjyyden perusta. Ilman oikeusvaltiota, mitä me pidämme itsestäänselvyytenä tässä maassa, niin ilman sitä niin tämä ei tule toimimaan. Oikeusvaltio tai tämä rule of law, niin se lähtee siitä, että meillä on muun muassa selkeitä lakeja ja tehokas oikeushallinto. Tämä puoli Suomessa rapautuu. Ja tässä on monta esimerkkiä menemättä niihin vielä siitä sekä Suomessa että jos laajemmin katsotaan perusoikeuksia ja muita EU-maita, niin tässä on paljon, josta pitäisi olla huolestunut.
Mutta tässä kaikessa niin yrityksillä on kiinteä ja keskeinen rooli ja on hyvin tärkeää, että keskustellaan siitä, mitkä ovat yritysten velvollisuudet, mutta myöskin oikeudet. Ja kun meillä on tämä otsikko, yrityksetkin ovat kansalaisia, mitä siitä seuraa, niin nimenomaan tämä on yksi asia, mitä sitä seuraa. Meillä on oikeuksia ja meillä on velvollisuuksia, mutta siinä tuli paljon purettavaa, pureskeltavaa. Oikeushallinto rapautuu, on paljon, mistä on syytä olla huolissaan. Mitäs meidän muut panelistit, allekirjoitatteko tämän ajatuksen, Anne Berner? Nyt täytyy sanoa, että kuulisin todella mielellään Juhanilta esimerkkiä siitä, että missä niin kuin, mihin viitataan, että osaisin vastata tuohon kysymykseen. Ehkä henkilökohtaisesti olen kokenut, että meidän oikeuslaitos on ollut uskottava ja myöskin lain tulkinnassa ja myöskin siitä, että miten meidän lakeja arvioidaan. Onko sitten meidän lainsäädännössä haasteita ja onko siellä aukkoja, jotka sitten tekevät sen niin, että koetaan, että meillä ei olisi rule of law, niin ehkä esimerkin kautta olisi helpompi ottaa tähän kysymykseen nyt kantaa. Otetaan vielä muut keskustelijat mukaan tähän ennen kuin saadaan niitä esimerkkejä. Yrjö, mitä sinä sanoisit? Yrityksen kuuluuko tämä? Ei täällä. Joo, niin yrityksen kannalta niin mä itse koen, että niin kun itse oikeusvaltio ja millä tavalla me instituutiot toimii, niin mun mielestä ne säännöt on niin kun aika selkeät, että kyllä Suomessa on niin kun yrityksen hyvä ja selkeä toimi. Et mä en oikein näe sitä. Et ehkä yrityksen kannalta se haaste on enemmänkin se, että kun me mennään asioihin, missä meille tulee niin kun, tuolta niin kun korporaatiot heikkenee omalla tavallaan ja kuluttaja voimaantuu, median rooli tähän, ja silloin tavallaan se semmoinen niin kuin moraalinen oikein ja väärin, ja lain kannalta oikein ja väärin, niin sen tulkinta alkaa niin kuin vaihdella, ja silloin sillä on taas liiketoiminnallista merkitystä. Mutta itse niin kuin lainsäätäjän kanssa, laki, tai niin kuin yleensä oikeuslaitoksen kanssa, niin en mä koe, että Suomessa on mitään ongelmia. Mitä tulee lainsäätämiseen, niin toki yksi yrityksen semmoisia keskeisiä oikeuksia on nimenomaan laadukas lainvalmistelu, jota on aika paljon arvosteltu tässä ihan viime vuosina ja nykyhallituksenkin aikana on puhuttu valtavasta kiireestä, vähän tulee sutta ja sekundaa. Tuija Brax, onko tässä kritiikissä mitään perää, mitä sinä sanoisit? On siinä varmaan. Mä ehkä sinne, jos palattaisiin sinne kolmioon, Hannesin kolmioon, niin mä ehkä sinne niin kuin vielä neljön laittaisin niin, että kyllä siellä kansalaisyhteiskunta on vielä tämmöisen länsimaisen yhteisön hyvin keskeinen niin kuin neljäs pilari ja mietitään tästä näkökulmasta, että mitä tärkeitä elementtejä läntiseen vapauksien ja vastuuden maailmaan kuuluu. Lainsäädännön laadun kanssa meillä on ollut haasteita aika pitkään. Mä olin aikoinaan ministerinä, johdin ministeriryhmää kuin paremman lainsäädännön politiikkaohjelma jossain puolivälissä vaalikautta, kun silloinkin kävi niin, että ne poliittiset paineet alkoi kasvaa tai sitten arvovaltakiistat ministeriöiden välillä. Sitäkään ei kannata vähätellä, että joskus on kysymys siitä, että älkää nyt oikeusministeriön nipottajat tulko sotkemaan meidän kuvioitamme tyyppinen todellisuus on siellä kulisseissa. Niin silloin jossain vaiheessa mietin, että pitäisikö tehdä virallinen aloite pääministerille, työryhmän nimi on, että olisi edes siedettävää säätelyä, perkele, työryhmä. Ja en sitä kuitenkaan tehnyt, mutta tälläkin hallituskaudella, mutta kahdella, kolmella edelliselläkin esiin tullut paine, että sen neljän vuoden aikana pitäisi saada koko maa valmiiksi, niin se näkyy nytkin, niin kuin se on näkynyt myös oman aikanani ja joskus varmaan omissakin tekemisissäni. Ja siinä on ehkä semmoinen, että kun politiikan perusvirtauksessa semmoinen luottamus, ehkä hyvässäkin mielessä semmoinen paha konsensus on purkautunut, mutta luottamus toisiin puolueisiin ja konstellaatioihin on heikentynyt mun mielestäni, niin ei niin kuin malteta lähteä siitä, että katsottaisiin näitä suuria rakenteita pala palalta niin, että haettaisiin laajempia, huolellisempia, pitkäjänteisempiä valmistelujaksoja. Ja se varmaan näkyy esimerkiksi, nyt sanon nyt sen soten taas, mutta mä just jätin ministeri Saarikolle mun selvityksen sote-asioissa, niin eihän siitä päässyt mihinkään, että tämän kiireen toi esiin melkein kaikki asiantuntijat. Annetaan Annen vastata tähän. Tunnistatko tämän asian, onko kritiikki aiheellista? Sitten palataan näihin Juhanin pointteihin. Varmasti osittain.
Varmasti osittain on niin, että on ministeriöiden välillä ristiriita. Varmasti osittain on myöskin sitä haastetta, että on kiirettä. Mutta itse ehkä, jos mietin omaa hallinnonalaa ja tätä omaa hyvin lyhyttä kautta politiikassa, niin ehkä sellainen jo vaistomainen tunnekin oli, että lainsäädäntöhankkeet pitää käynnistää kauden alkuvaiheessa heti ja sitten yrittää kuitenkin saada niitä mahdollisimman pitkälle niin kuin vietyä eteenpäin. Ja sinänsä se, että meillä viedään lainsäädäntöä eteenpäin systemaattisesti, niin siinä on kyllä omat hyvätkin puolensa, että voidaan saada valmista. Haasteena ehkä itse olen kokenut sen, että ministeriöiden tai ainakin oman ministeriön lainsäädäntö perustuu tietysti hyvin pitkälti juridiseen osaamiseen. Suurin osa ministeriön henkilöstöstä lainvalmistelussa ovat juristeja. Meillä taitaa olla kokonaiset 3 valtiontieteilijää. Nyt meillä on ensimmäinen ekonomisti. Ja kuitenkin meidän pitäisi ymmärtää, kun me valmistellaan lainsäädäntöä, mikä sen vaikutus on kansantalouteen, mikä sen vaikutus on elinkeinoelämään, mikä sen vaikutus on kansalaisyhteiskuntaan, mikä sen vaikutus on sosiaaliseen vaikuttavuuteen, tasa-arvoon. Ja kuitenkin tätä osaamista ministeriöiden sisäpuolella on huolestuttavan vähän. Ja se osaaminen on hyvin vähän diversifioitunutta. Ja uskoisin kyllä, että se on ehkä omasta näkökulmasta ollut ehkä suurempi haaste kuin se tunne, että olisi kiirettä, niin on ollut kuitenkin se, että meillä olisi riittävästi huomioitu kaikki osa-alueet. Lausuntokierrokset on ja pitää olla aitoja niin, että sieltä saadaan sitä oppia ja palautetta. Ja kuitenkin on sitten riittävästi aikaa vielä niin kuin käydä asia uudestaan läpi. Se, mitä ehkä tähän, kun yritän aavistaa Juhanin esimerkkejä, mutta se, mitä ehkä itse ja mitä toit esillekin, niin minkä voisin kokea tietynlaiseksi haasteeksi, on se ennustettavuuden puute, joka kuvastaa meidän aikaamme. Annetaan Juhanin välillä. Tässä tuli aika monia pointteja. Tuli tämä ministeriön aikapula, osaamispula, ennustettavuuden puute. Onko nämä niitä asioita, mihin nimenomaan viittasit, kun sanoit, että on paljon, mistä pitää olla huolissaan? Kyllä, nimenomaan näitäkin asioita, ja on ehkä vielä, jos lähestyy tätä, niin tilannehan ei ole se, että joko meillä on oikeusvaltio tai ei. Onhan meidän oikeusvaltiomme, voidaan sanoa, taso erittäin korkealla, mutta me ollaan tottuneita siihen ja pidetään sitä itsestäänselvyytenä, ja koska on kiire, koska on näitä muita hyviä syitä, niin hyvin helposti mennään siihen, että ikään kuin hyväksytään, että oikeusvaltiota otetaan vähän siitä, mennään vähän siitä, mistä aita on matalin. Ja siihen haluaisin oikeastaan viitata. Ja ymmärrän, kun nytkin sanoo tässä, että yritykset pitää lainsäädäntönä hyvänä, onhan se tasoltaan ehkä maailman huippua, mutta riittääkö se? Vai pitääkö olla huolestunut, ja jos mennään sitten tähän ennakoitavuuteen, hallinnon tehokkuuteen, niin jos katsotaan, miten esimerkiksi oikeusprosessi, miten pitkään se kestää Suomessa, niin mun mielestä se ei vaan ole hyväksyttävää oikeusvaltiossa. Yrjö. Joo, no siis en nyt tietenkään malta olla ottamatta siitä, niin kuin siitä edessä heiluvasta sote mörköstä kiinni, ja kyllähän me tämän soten kanssa niin kuin nähdään, että kun tuolla terveydenhuollon ammattilaiset tekee sotea versio 6, me nähdään 3. hallituskautta, ja nyt tuodaan 1 hallituskauden lopulla, niin nyt alkaa poliittinen peli, missä kerrotaan, että kaikki taas ammutaan alas, jos vaan on mahdollista. Niin se luo semmoisen tilanteen, missä kukaan ei uskalla, ruvetaan miettimään, uskalletaanko me investoida. Yhteiskunta käyttää valtavasti rahaa valmistelutyöhön, mutta siitä ei tule niinku valmista. Ja se on niinku mun mielestä prosessuaalinen haaste, kun sinänsä niinku, ja sitten jotenkin sotessa vielä tuntuu, että sote on nyt kohdannut tämmöisen niinku viimeisen mittarin, ja se on nyt perustuslakivaliokunta, joka on sitten se, joka loppujen lopuksi arvioi sitten, että ja näin niinku kansalaisen silmiin ja niinku maallikon silmiin, niin tuntuu, että siellä otetaan ideologisiin ja moraalisiinkin
kysymyksiin kantaa, eikä puhtaasti arvioida niin kuin lakia. Tämä on ehkä semmoinen, miten sote-mus tuntuu kimurantilta. Tässä meillä on aika monia, mihin voisi nyt tarttua, mutta tartutaan tuohon viimeiseen nyt perustuslain, koska tätä perustuslain tulkintaa on myös aika voimakkaasti arvosteltu tässä ihan viime vuosina, voisi sanoa jopa viime kuukausina. Perustuslain on jopa joltain osin eräiden mielestä koettu toimivan ikään kuin tärkeiden lakihankkeiden niin kuin hidasteena. Ehkä kärkiesimerkki oli Björn Wahlroosin pamfletti viime vuoden lopulta, missä hän sanoi, että uusi perustuslaki on halvaannuttanut maan hallitsemisen. Oikeusvaltion kannalta se on jopa vaarallinen. Tuija. No joo, se oli pamfletti, se on oikein sanottu siitä kirjasta. Täytyy ensin sanoa, että mä oon varmaan jossain määrin sokea, koska mä oon istunut perustuslakivaliokunnassa sen juristijäsenenä 3 vaalikautta ja mä oon esitellyt perustuslain viimeisimmän muutoksen ja uudistuksen ja ollut valmistelemassa aikaisempiakin. Ja sitten mä oon ollut vielä EU:n perusoikeuskirjan suomalainen valmistelija vuosituhannen vaihteessa, että siis on mahdollista, että olen sokea. Mutta jos ajatellaan nyt tätä viimeisintäkin sote-keskustelua, niin kyllä siellä kovin vähän villoja on, että missä kohtaa perustuslakivaliokunnan mietinnössä on mitään poliittista tai ideologista. Mm. Ja valiokunta on tälläkin kertaa ollut täysin yksimielinen. Mm. Että kyllä tässä aikamoista niin kuin kummallista huuhaa keskustelua käydään, jossa puhutaan ohi sen, että mitä perustuslakivaliokunta on tehnyt ja mitä tähän esitykseen muuta liittyy. Kyllä. Ja sitten varsinkin heti, kun se perustuslakivaliokunnan nyt viimeisinkin mietintö tuli esiin, niin ilmallehan ryöpsähti saman tien sitten niitä tulkitsijoita eri suunnista, jotka alkoi tulkita sitä hyvin puoluepoliittisesti. Ja niistä suurimmasta osasta mä en tunnistanut sitä alkuperäistä perustuslakivaliokunnan yksimielistä lausuntoa lainkaan. Perustuslakivaliokunnasta ehkä unohdetaan myös se, että kaikki sen työt perustuu siihen, että sitten kun se mietintö on lopulta valmis, niin kaikki asiantuntijalausunnot tulee julkiseksi. Ne on tullut koko Suomen 100-vuotisen historian, ja silloin jos tämä poliittisuus olisi totta, niin silloin pitäisi pystyä näyttämään helpostikin sieltä lähdemateriaaleista. Että kattokaa nyt, ne otti vaan tuota huomiota. Tarkoittaako se, että valmistelutyö on silloin, että siellä pitäisi olla enemmän panostusta? Kyllä. Eli se siellä tulee liian nopeasti, liian valmistelematonta, ja sen takia perustuslakivaliokunta on tullut. Kysytäänpäs, mitä mieltä Anne ja Juhan on tästä. Onko tämä perustuslakiin ja perustuslakivaliokuntaankin kohdistuva kritiikki, kuinka aiheellista? Miten te näette asian? Anne. Mun täytyy sanoa, että henkilökohtaisesti en ole istunut perustuslakivaliokunnassa, enkä ole esitellyt sillä tavalla asiaa siellä, mutta me olemme tehneet liikenteen ja viestinnän puolella erittäin suuria reformeja ja erittäin suuria muutoksia, ja ne eivät ole millään lailla törmänneet tai tulleet hidastetuksi perustuslakivaliokunnan kautta, vaikka me olemme lähteneet muuttamaan viranomaislähtöistä järjestelmää asiakaslähtöiseksi, ja samalla ollaan kuitenkin siirrytty markkinoita säätelevästä mekanismista tietojen kautta ja datan kautta sääntelevään mekanismiin, joka on ensimmäistä laatuaan maailmassa. Ja tämän tyyppistä sääntelyä ei ole aikaisemmin tehty, ja siitä huolimatta meidän perustuslakivaliokunnan kautta tuleva käsittely ei millään lailla vaikuttanut tämän kuitenkin merkittävän muutoksen aikatauluun. Entäs Juhan? Tämä on hyvin perustavalaatu oleva kysymys, ja mun mielestä niin perustuslain tehtävä on nimenomaan toimia hidasteena. Siksi sitä on säädetty. Sen pitääkin toimia hidasteena. Se on sen tarkoitus, pidettiinpä siitä tai ei. Ja se, mikä mua huolestuttaa, on se, että poliittisella tasolla ikään kuin kyseenalaistaan koko järjestelmää, sanotaan, että meidän perustuslakia pitäisi muuttaa siten, että se mukautuu tähän tilanteeseen, missä me ollaan nyt. Mutta silloin me ollaan ymmärretty tämä täysin väärin, koska se on nimenomaan perustuslaki on se, joka toimii joskus hidasteena, joskus perustana. Vaikka tämmöisiä äänenpainoja nyt nimenomaan on kuultu, että jos perustuslaki ei sovi tähän vaikka soteen esimerkiksi, niin muutetaan perustuslakia. Tällaisia puheenvuorojahan eduskunnassakin on kuultu viime aikoina. Mut vielä tähän Juhanin nostamaan oikeusprosessiin, ennen kuin mennään asioissa eteenpäin, niin otetaan siihen pikaiset kommentit ainakin Annelta ja Tuijalta, että Juhan tuossa äsken sanoi ja kirjoitti myös ennen Suomi-Areenaa blogissaankin, että nämä hallinnolliset prosessit kestää Suomessa kohtuuttoman pitkään, mikä tietysti yritysten kannalta äärimmäisen ikävä tilanne. En kysy, oletteko samaa mieltä, vaan kysyn, että mitä sille asialle voi tehdä, Anne? Se on
Se on vaikea kysymys, koska kuitenkin meillä oikeusvaltiossa oikeuslaitos on riippumaton ja luo itse siitä näkökulmasta, ja Tuija osaa tähän ehkä paremmin niin kuin vastata, mutta koen sen kyllä niin kuin haasteelliseksi. Se, mitä varmasti entistä enemmän voidaan huolehtia, on huolehtia paremmasta valmistelusta ja sitten myöskin siitä, että teknologia voidaan hyödyntää siellä, missä se on aina mahdollista asioiden nopeuttamiseksi ja keventämiseksi. Mutta kyllä tämän kuuluu olla tietyllä tavalla niin kuin itsenäinen prosessi, ja olen samaa mieltä kyllä siinä, että meillä on tällä hetkellä liian hitaita oikeuskäytäntöjen tulkintaa ja myöskin oikeusprosesseja, jotka myöskin omalta osalta vaan hidastavat myöskin sitä, että miten meidän lakia tulkitaan ja luovat sitä oikeuskäytäntöä, josta saadaan sitten myöskin esimerkkiä. Tuija, mitä tälle asialle voisi tehdä? No, erittäin lyhyt vastaus on, että ne resurssit on kuitenkin myös tärkeä seikka, ja kyllä niiden puolesta pitäisi taistella enemmän. Tämä on minusta ala-arvosta, kun me puhutaan kuitenkin korkeintaan reilun prosentin menoista valtion budjetissa, että niitä resursseja ei saada kuntoon. Mutta kyllä niissä rakenteissa vieläkin on parantamista. Mä aikoinaan vähensin käräjäoikeuksien määrän puoleen, ja sen jälkeen Henriksson vielä, olen siitä todella iloinen, niin jatko sitä prosessia. Hovioikeuksien määrää on vähennetty, että ei ne seinät sitä oikeutta tee, että saadaan ihmisiä enemmän ja vähemmän niitä turhia kuluja, on tärkeä asia. Käräjäoikeus tai paikallinen syyttäjävirasto tai ulosottovirasto ei ole jotain, jonne pitää maitokaupparetkellä voida poiketa. Suurin osa ihmisistä ei päädy sinne ikinä, mutta sitten jos sinne päätyy, niin sen pitää olla riittävän ripeätä ja laadukasta. Ja tällä tiellä sekä IT-asioiden että sit vielä toiminnan keskittämisen ja mun mielestä myös erikoistumisen siellä sisällä, niin tiellä pitää jatkaa. Että siinä erikoistumisessa mä törmäsin aikamoiseen tuomarien vastustukseen, että vallan kolmijako-oppi heidän mielestään esti sen, että mun näkemys siitä, että muun muassa liike-elämäpuolen tarpeet pitäisi hoitaa paremmin niin, että osa tuomareista erikoistuisi liikejuridiikkaan, niin ne eivät vielä aivan saa, mä en päässyt sinne sisälle, koska, ja sekin on oikeusvaltiolle hyvä asia, että tuomarit oli aika tarkkoja, että se miten he kouluttautuvat ja erikoistuvat on heidän riippumattomuuden piirissä. Yrjöllä oli vielä lyhyesti. Siis liike-elämän kannalta mä näen sen kyllä laajempana, että sen lainsäädännön niin kuin tavallaan vaikutus siihen kokonaisregulatiiviseen kenttään ja siihen, mitä viranomaisten pitää tehdä, vaikka miten kilpailuvirasto ottaa kantaa yrityskauppoihin. Yhtään soten yrityskauppaa ei ole hyväksytty alle 4 kuukauden käsittelyllä. 4 kuukautta tarkoittaa ostetulle yritykselle, että ne ihmiset elää 4 kuukautta epätietoisuudessa. Tämmöiset niin kuin dynaamiset vaikutukset jää ottamatta huomioon, että mä en lainsäädäntöä tai oikeusprosessia, mutta musta siellä on muita, jotka näkyy aiempia hallintohitauksia, niin. Joo. Tässä tuli paljon näitä oikeuksia ja sitten niihin liittyviä kipukohtia. Katsotaan seuraavaksi sitä kolikon toista puolta, koska oikeuksien vastapainona on tietenkin myös velvollisuudet. Ja yrityksillä on tietenkin velvollisuus maksaa veroja, mutta millaisia muita velvollisuuksia meidän yrityksillämme on tai pitäisi olla? Yrjö voisi oikeastaan jatkaa tässä yrityksen edustajana. Sieltä sitä oikeutta nyt tulee kohta, niin oikeus menee ohi. Siis totta kai mä itse niin kuin näen, että koko tämä niin kuin yrityksen velvollisuus loppujen lopuksi lähtee siitä, että se yrityskansalaisuus on paitsi sitä verojen maksuja, se on sen työmarkkinasääntöjen noudattamista, se on työympäristön rakentamista, ja se on tavallaan semmoinen niin kuin moraalinen raami, missä yritys toimii niin kuin sisällä, ja se on semmoinen pitkäjänteinen. Siinä on taas kerran kaksi eri osa-aluetta mun mielestä. Et toinen on se, että seuraa sitä säädöstöä, joka on annettu yrityksille. Ja sitten ehkä se hankalampi puoli, minkä me itse koen, niin on tämän yrityskansalaisuuden puolelta, niin on tavallaan se, että miltä yrityksen toiminta näyttää kansalaisen silmin. Ja se ei välttämättä kulje aina käsi kädessä tämän itse lainsäädännön kanssa, ja siihen vaikuttaa media, sosiaalinen media, muut ilmiöt todella paljon enemmän. Ja se on ehkä semmoinen, joka luo sen kompleksiteetin. En mä itse näe, että tämä niin kuin velvollisuudet on millään tavalla niin kuin epäselvää Suomessa toimii. Kerro vielä ihan pähkinänkuoressa, mitä tarkoitat, kun sanot, että ei välttämättä kulje käsi kädessä? No siis otetaan vaikka tämä veroparatiisikeskustelu. Me oltiin kaikki sote-yritykset oli pari-kolme vuotta sitten veroparatiisikeskustelun kohteena.
aihehan sinänsä on ihan oikein, aihe varmasti niin kuin täytyy keskustella auki, ja siellä oli monta syytä, mistä johdosta ehkä tähän oli päädytty, ja yksi on se, että niin kuin kaikki yritykset oli itse asiassa, tai ainakin mä olen vaan tietysti terveystalon tapauksessa, mutta terveystalon kannalta ollaan seurattu joka ikistä lakia, asetusta, meidät on verotarkastettu, meillä on tehty kaikki nämä, kaikki on niin kuin puhdasta, mutta kun se keskustelu nousee, niin mä opin siinä, että itse asiassa se yhteiskunnallinen odotus, se vaade läpinäkyvyyteen oli korkeampi kuin mitä lainsäädäntö vaati. Ja se oli tavallaan niin kuin se, missä ainakin oppi mulle oli, että se kannusti kyllä meitä sitten kehittämään näitä, mitä nyt on verojalanjälkiä ja muuta niin kuin läpinäkyvyyttä. Ja kyllä mä näen, että siinä ne ei kulkenut käsi kädessä. Eli Juhan, kuulostaako, tai miltä kuulostaa, onko tämä nimenomaan sitä? Tämä on erittäin mielenkiintoista, koska voi sanoa, että ehkä viimeisen vuoden aikana on tapahtunut selkeä muutos, tämä heiluri, missä me oltiin ehkä 10-15 vuotta sitten, missä sanottiin, että kunhan se on laillista, niin se on ok. Ja hallitus, pörssiyhtiön hallitus sanoi, että joo, mutta tämä menee ihan lain mukaan ja sillä mennään. Niin tämä heiluri on selkeästi ja reippaasti siirtynyt siihen, miltä tämä näyttää. Pitää olla laillista, mutta myöskin kysymys siitä, että se ei riitä. Ja tämä heiluri on... Ja aikajana on pitkä. Eli päätökset saattaa tehdä 10 vuotta sitten ja vuonna 9. Yhtäkkiä maailma näyttääkin, että se onkin väärin sammutettu. Se läpinäkyvyyden vaade ulottuu pitkälle menneisyyttä. Tuija? Joo, tässähän tullaan sitten taas, jos ajatellaan taas ihan juristin logiikalla, niin yksi ihan keskeinen muutosvoima on ollut sijoittajat. Et sekä isot institutionaaliset sijoittajat Amerikassa että sit kansalaisyhteiskunnan kanssa voimakkaasti vuorovaikutusta tekevät. Ja sitten tämä asiakaspaine, jonka hyvin kuluttajapaine, kyllä, jonka kuvasit, että se tulee ihan näistä niin kuin kapitalistisen yhteiskunnan fundamentaaleista, että omistajienkin takana on ajatuksia ja moraalia ja vaatimuksia, ja kuluttajilla on niitä samoja, ja ne tulee sieltä, mutta siinä voi tulla sitten taas kerran, niin täytyy muistaa, että ihmisiä on ne kilpailijatkin, että me varmasti saamme sote-uudistuksen myötä varautua siihen, että myös keskenään kilpailevat yritykset kilpailevat mustamaalauksen rajamailla kulkevalla oman niin kuin paremmuutensa esittelyllä, ja se on modernia yritysjohtamista, että pitää olla homma hanskassa ja läpinäkyvää. Ei saa jäädä kiinni valehtelusta eikä mistään typeryydestä, mutta ei sitäkään pidä unohtaa, että osa tässäkin keskustelussani toimijoista oli kilpailijoita, eikä vaan siis valistuneita kansalaisia. Teille on tulossa kovemmat maailmat, ja voi olla, että ihmisoikeudet tästä paranee ja läpinäkyvyys paraneekin, mutta voi tulla myös asianajotoimistolle lisää töitä. Että... Mutta Anne, kuinka hyvin meillä on yrityskentällä hanskassa sinun näppituntumasi mukaan tämä läpinäkyvyyden vaade? Yrjö puhuu kauniisti, että miten terveystalo on hienosti toiminut tässä omassa kriisissään, mutta kuinka moni meidän yrityskentästämme ja laajasti ottaen toimii juuri tällä tavalla, että tehdään enemmän kuin laki vaatii? Nämä tunnistetaan se velvollisuus ja toimitaan sen mukaan. Vaikea sanoa, minulla ei ole mitään sellaisia lukuja, johon voisin nojata, mutta uskon, että siitä on tullut kaiken kaikkiaan koko ajan entistä enemmän kilpailutekijä yrityksille siitä, että ylitetään jonkun verran lain edellyttämiä vaatimuksia, ollaan entistä läpinäkyvempiä juuri niiden herkkyyksien osalta, jotka ovat siinä kuluttajarajapinnassa tai jotka muodostavat yhteiskunnallisissa riskipinnoissa tai liittyvät ympäristötekijöihin tai liittyvät tällaisiin asioihin, jotka ovat lähellä yhteiskuntavastuuta. Ja saattaa sitten hyvin olla, että lainsäädäntö seuraa tätä sitten aikanaan ja kiristääkin näitä näkökulmia. Se riippuu hyvin paljon sitten usein siitä, että miten elinkeinoelämän sisällä ollaan niin sanotusti compliant ja kuinka paljon sitten tuodaan näitä tietoja julki. Ja mitä enemmän syntyy haasteita tai väärinkäytöksiä yksittäistenkin toimijoiden osalta, sitä enemmän sitten tietysti koko toimialaa lähdetään tiukemmin sääntelemään. Tämä on eräänlaista vaikeaa jatkuvaa tasapainoilua, jossa haetaan. Itse koen, että se on valtavan tärkeää, että meillä on oikeuksien ja velvollisuuksien välillä on tasapaino. Ja että näiden tämän tasapainon välillä niin yksilön kohdalla
kun yrityksenkin kohdalla, niin pystytään sen tasapainon kanssa toimimaan. Ja silloin, jos ei pystytä, niin tarvitaan yleensä toimenpiteitä, jotka tukevat. Tämä on ehkä se ydinkysymys juuri tämän koko keskustelun, koko tunnin ajalta, että onko meillä se tasapaino oikeuksien ja velvollisuuksien välillä? Mitä vastaisit? Onko meillä tasapaino? No, uskoisin, että Suomessa se on paremmin kuin monessa muussa maassa. Ja uskoisin, että meillä on oikeuksien ja velvollisuuksien välillä enemmän tasapainoa. Uskon myöskin, että meillä on ehkä, niin kuin tässä Yrjö totesikin, niin me voidaan luottaa kohtuudella meidän oikeuslaitokseen. Me voidaan kohtuudella myöskin haastaa silloin, jos meidän kokemus on, että tämä oikeuden ja velvollisuuksien tai että meidän oikeuksia on loukattu ja me haluamme, että sitä analysoidaan ja käsitellään. Mutta varmasti tämä on myöskin tilanne, joka jatkuvasti elää ja muuttuu. Meidän ympäristömme digitalisoituu, meillä kaiken aikaan tulee enemmän läpinäkyvyyttä, meidän kyky hallita dataa, kysymys siitä, miten esimerkiksi tulevaisuudessa sote-yritykset hallinnoivat dataa, kun he liittyvät osaksi sote-palvelun tuottajia, niin nämä jatkuvasti haastavat sitten yhteiskuntaa pohtimaan sitä, että onko nämä oikeudet ja velvollisuudet tasapainossa. Kun Anne nosti tuon termin yhteiskuntavastuu tässä pöydälle, niin siitä ihan ehkä Juhanilta tarkennus, että se on semmoinen termi, mitä yleensä aika paljon heitellään, se paljon kulkee keskusteluissa, mutta mitä se yhteiskuntavastuu tarkoittaa? Mitä se Juhan sinulle tarkoittaa? Lähtökohtaisesti tarkoittaa sitä, että kaikki yritykset, me lähdetään siitä, että yritykset toimivat lakien mukaan ja toivottavasti myöskin eettisesti oikein. Mutta jos he haluavat tehdä jotain tämän lisäksi, he ottavat ikään kuin vastuuta yhteiskunnasta. Eli se, että yritys maksaa veroa, niin sehän ei ole vielä mitään yritysvastuun kantamista. Mutta jos sen sijaan tekee jotain sellaista, tarjoaa jotain sellaista työntekijöille, mitä laki tai sopimukset eivät edellytä, Niin se alkaa mennä sen yhteiskuntavastuun puolelle. Ja nyt se kysymys on, onko se ikään kuin hyvän tekeväisyyttä vai onko se tämmöistä PR-brändin rakentamista ja ikään kuin voiton tavoittelua sitten vähän välillisesti? Tämä on erittäin hyvä kysymys ja siinä on helpompi vastata juristina, koska silloin mennään osakeyhtiön lakiin, jossa todetaan, että yrityksen tarkoitus, jolle yhtiöjärjestyksessä muuta sanota, niin yrityksen tarkoitus on tuottaa voittoa omistajilleen. Tämä on just niin raakaa kuin miltä se kuulostaa, mutta näin laissa sanotaan. Eli tätä voidaan ja pitääkin tulkita laajasti, mutta lähtökohta on kuitenkin se, että yrityksellä on joku tarkoitus ja sen ympärillä tehdään, sitten kannetaan vastuuta. Mutta sellaista yleistä vastuuta yhteiskunnasta niin yrityksillä ei. Niin tässä tullaan aika semmoiseen isoon ja filosofiseen kysymykseen, että miksi yritys ylipäänsä on olemassa? Miksi se on perustettu? Onko yritys sen takia olemassa, että se tuottaa mahdollisimman paljon voittoa, vai onko yritys perustettu sen takia, että se tekee mahdollisimman paljon hyvää tälle yhteiskunnalle? Tuija. Tässä siihen tulee Juhanin puheenvuorossa olikin tärkeä just, että kyllä maailmalla tunnetaan paljon ja Suomessakin on mahdollista, että sulla onkin tämmöinen yhteiskunnallinen yritys. Ja kyllä monesti siis osakeyhtiö voi olla myös ilmaisu samalla, että haluan käyttää tämän innovatiivisuuteni, osaamiseni ja tämän pääoman siihen, että paitsi että tämä ei mene konkurssiin, vaan että tämä on hyvää bisnestä, niin tällä tehdään myös tietoisesti jotain muuta. Ja silloin se on niin kuin se statement on toinen. Ja tämmöistä toimintaa on olemassa. Joo. Ja Suomessakin lainsäädäntö tuntee ihan erikseen mahdollisuuden. Mutta maailmalla näitä yrityksiä esimerkiksi terveyden edistämisessä, ympäristöpuolella, kehitysyhteistyön auttamisessa, niitä on vielä paljon enemmän. Että sinne yhtiöjärjestykseen on kirkkaasti myös sijoittajille ja muulle yhteisölle kerrottu, että täällä on kaksi tavoitetta. Mutta konkurssin tekeminenhän ei noin lähtökohtaisesti yleensä ole koskaan kannattavaa. Että kyllä sekin, että yritys pysyy pystyssä, niin on ihan hyvä pointti. Ja siis tosiaan välihuomioon, että tämän tyyppiset, mitä Tuija kuvasi, tällaiset benefit corporations tyyppiset yritykset, alkaa olla tämän niin kuin kasva pieni, mutta kasvava trendi maailmalla tällä hetkellä. Mutta Yrjö, mitä tämä nyt kuulostaa, että onko terveystalo tämmöinen rahanhimoinen, voitonhimoinen, tekee yhteiskuntaa vastuuta vaan kiillottaakseen imagoaan vai onko teillä jotakin muuta? Mä itse asiassa vähän koen tuon keskustelun niin kuin hiuksen halkomisena. Et jos ihan rehellisiä ollaan, niin mä en näe, miten yritys voi pitkäjänteisesti olla voittoa tuottava ja menestyvä, jos ei se ole yhteiskuntavastuullinen. Ja näin ollen kysymys on siitä, että
että ei yritys, jonka niin kuin elinkaari nähdään pitkänä ja joka on tavallaan Suomessa toimivana yrityksenä seuraavat 50, toivottavasti 100 tai 150 vuotta, niin mun mielestä on niin kuin absurdia ajatella, että olisi mahdollista vaan itsekkäästi maksimoida tuotto antamatta takaisin siihen yhteiskuntaan. Ja näin ollen jopa tämmöinen yhteiskunnallinen yritys niin kuulostaa pikkusen jopa markkinointikikalta, koska itse asiassa mä en oikein ymmärrä, miten yritys voi olla pitkäjänteisesti kuluttajansa valinnan kohteena, jos ei se toimi moraalisesti eettisesti oikein. Eli täytyy tehdä voittoa voidakseen tehdä hyvää. No ei ainakaan tappiota tekemällä voi hyvää tehdä. Tähän liittyy, kun esimerkiksi Anne käytiin vähän taustakeskustelua ennen tätä tilaisuutta, niin kerroit, että eduskunnassa tuntuu siltä, että yritysten voiton tavoittelu on ikään kuin se kaiken pahan alku ja juuri. Miksi sinusta tuntuu näin siellä? Usein tuntuu siltä, että nähdään, että osakeyhtiön muoto, kun siinä on voiton tavoittelemisen tavoite ja tarkoitus, niin lähtökohtaisesti nähdään huonona instrumenttina, kun halutaan hakea uusia rakenteita tai esimerkiksi keinoja, jolla voidaan järjestää yhteiskunnallisia tehtäviä tai toimintoja. Ja tämä keskustelu on tietysti erittäin haasteellinen ja luo myöskin sen, että sinänsä työkaluna osakeyhtiö voi olla monessa kohtaan läpinäkyvyyden kannalta parempi, voi olla myös ohjattavuuden ja omistajaohjauksen kannalta helpompi viedä eteenpäin, mutta ei ilman muuta, ei sovi kaikkialle, ei sovi viranomaistehtäviin eikä sovi tämän tyyppisiin asioihin, mutta on monta kohtaa, joihin se sopisi työkaluna juuri näistä syistä erittäin hyvin. Samalla siinä voiton tavoittelemisessa on myöskin eräänlainen lupaus tehokkuudesta ja siitä, että huolehditaan tavallaan siitä, että se raha, joka annetaan käytettäväksi, käytetään myöskin viisaasti ja järkevästi. Tämä kohtana sitten on yhteiskunnalliset yritykset. Itse olin Suomalaisen Työn Liiton hallituksessa tai johtokunnassa, myöhemmin myös johtokunnan puheenjohtajana, kun yhteiskunnallista yritystä vietiin eteenpäin ja myöskin haettiin sille lainsäädännöllistä statusta. Ja tässä kohtaa kyllä näen sen, että se on esimerkki juuri siitä, että pyritään käyttämään osakeyhtiön muotoa sellaisen toiminnan kehittämiseksi, jolla tavoitellaan kuitenkin yhteiskunnallista tehtävää tai yhteiskunnallista ratkaisua, mutta tehdään se niin kuin yritysmuotoisena toimintana useammastakin syystä. Ja siinä toki on se poikkeava sitten yrityksen, jolla ei tätä statusta ole, on se, että tästä voitosta on palautettava muistaakseni 50% siihen tehtävään, siihen yhteiskunnalliseen tehtävään, jota varten yritys on perustettu. Tästä yhteiskuntavastuusta vielä yksi kysymys, ennen kuin mennään enemmän sitten tähän yhteiskunnalliseen keskusteluun vielä, niin viittaus oikeastaan täällä Suomi-Areenassa eilen käytyyn paneeliin nimeltä Vastuullisuus ja vaikuttavuus. Siellä esitettiin tämmöinen yleisökysymys yleisölle, että miten yritykset ovat onnistuneet kantamaan yhteiskuntavastuutaan ja viestimään siitä. Ja se enemmistö yleisöstä oli niin kuin kirkkaasti sitä mieltä, että heikosti. Tämä ei näy, että yritykset kantavat sitä yhteiskuntavastuutaan. On löydettävä ikään kuin uusia tapoja viestiä sitä. Miten tällä asialla voisi tehdä, jos tämä on näin tärkeä asia yrityksiä? Tämä on tosi mielenkiintoinen kysymys, koska tämähän on vähän paradoksaalinen siis siinä mielessä, että Suomi niin kuin korkean veronkannon maana yksilönäkin. Mehän ollaan opetettu, että meillä on korporaatiot ja instituutiot, jotka hoitaa tämän tehtävän. Ja aika usein meillä sekä yksilöinä perheet antaa koululle, ulkoistaa koululle kasvatustehtävät, jos karikoidaan, niin myös yritys ajattelee helposti, että me seurataan kaikkia lakia ja asetuksia, me maksataan veroja, me tehdään meidän velvoitteet, Ulkoistetaan Sydänliitolle. Näin me kannamme sen vastuumme. Ja tavallaan niin meillä ei ole sitä kulttuuria, eikä oikein sitä niin kuin kannustettukaan, että lahjoitetaan ja näin. Ja se on lähtenyt ehkä enemmän siitä, että yritys itse haluaa mahdollistaa jotain. Mutta kyllä mä luulen, että aika muuttuu kohti sitä. Juhan. Tässähän tulee mielenkiintoinen rajanveto myöskin yritysten ja kolmannen sektorin välillä. Kyllä. Koska mun mielestä yksi pointti on se, että tekipä yritys mitä tahansa, pitää jotenkin liittyä siihen liiketoimintaan. Unohdetaan se voiton tavoittaminen, sanotaan, että se pitää liittyä nimenomaan liiketoimintaan.
Ja silloin on äärimmäisen hyvä, että on kolmas sektori, jolle voidaan sitten ulkoistaa, jos sitä sanaa tässä voidaan käyttää, niin myöskin sitä. Ja en tiedä, miten paljon loppujen lopuksi sen tyyppistä yhteistyötä tänään on, paitsi aina sitten joulukeräyksen aikana. Tuija. Joo, tämä on maailmalla vielä tiiviimpää tämä yhteistyö kuin Suomessa, mutta joo, kyllä sitä on kasvamassa määrin. Ja esimerkiksi ilokseni on nähnyt tosi paljon nykyään ympäristöyhteistyötä, isotkin yritykset tekevät, oli sitten luonnonlohia tai tiettyjen vanhojen metsien suojelua. Vesi Itämeren ympärillä on lähtenyt hyvin käyntiin. Ihmisoikeuksien ja terveyden puolella vähän enemmän ehkä orastavampaa. Mutta kyllä mun selvityskin, jonka ministeri Saarikolle tein, niin kyllä nostaa esiin, että kansanterveysjärjestöt ja sote-palvelutuottajia, niin heillä voi jatkossa olla isojakin kumppanuuksia, mutta siellä voi olla sitten vähän semmoista ei-tervettäkään ristinsubventointia, että täytyy olla tosi tarkkana sitten, ettei julkiset avut tai esimerkiksi yleishyödyllisyyden normien alla saatu rahankeräysraha ja yritystoiminta mene sekaisin. Että siellä avautuu kokonainen uusi juridinen maailma, jota siinä selvityksessäni avasin. Yksi ulottuvuus tai tapa lisätä sitä yhteiskunnallista viestintää olisi tietysti tällainen yhteiskunnallinen keskustelu, joka on maailmalla iso osa yhteiskuntavastuuta. Kuten tuossa alussa viittasin tuohon Yhdysvaltoihin, niin siellähän yritykset hyvin aktiivisesti osallistuu yhteiskunnalliseen keskusteluun. Mutta miten, Anne, meillä Suomessa, kuinka tyytyväinen olet siihen aktiivisuuteen, jolla suomalaiset yritykset on mukana ottamassa kantaa ja on mukana yhteiskunnallisessa keskustelussa? Tämä on sellainen niin kuin mielenkiintoinen kysymys. Mä olen itse ollut ehkä jonkun verran yllättynyt siitä tämän 3 vuoden aikana, kun olen tässä tehtävässäni saanut olla, että kuinka paljon yritykset loppujen lopuksi ulkoistavat yhteiskunnallisen keskustelunsa heidän järjestöilleen. Ja järjestöt taas hakevat sellaista tasapainoitettua viestiä, jossa niin kuin ei pyllistetä minnekään ja ei kumaretaan riittävästi joka suuntaan, joka tekee käytännössä sitten sen, että sellaista selkeää viestiä siitä, että mihin suuntaan jokin lainsäädäntö pitäisi kehittää tai mihin suuntaan joku asia aidosti voitaisiin viedä eteenpäin, harvoin syntyy, vaan syntyy enemmän sellainen niin kuin yleisjarruttava niin kuin näkökulma. Ja tässä itse toivoisin usein niin kuin sitä, että meillä olisi enemmän dialogia ja myöskin vuoropuhelua yksittäisten yritysten näkökulman kanssa sen sijaan, että me toimisimme ainoastaan järjestöjen kautta. Täällä oli Tuijalla ja Yrjöllä käsi pystyssä. Mä kysyn vielä Juhanilta, oletko samaa mieltä tästä Annen analyysistä? Ouch. Aika pitkälle kyllä olen. Joo. Eli keskustelua voisi olla paljon enemmän tämän tyyppistä keskustelua, jossa nimenomaan yritykset ovat ne, jotka panevat alulle sen keskustelun, sen huolestumisensa. Hyvä, jos yritykset eivät ole huolestuneita, niin sitten asiat on hyvin. No mutta Yrjö, miksi se on niin laimeaa tämä, ja ulkoistunut se järjestöille? Tämä on niin herkullinen aihe. Mä olin eilen itse asiassa vastaavallisessa keskustelufoorumissa aiheena, kuka on asiantuntija ja kuka on lobbari. Kun me ollaan sote-keskustelussa, niin julkisen instanssin edustaja on asiantuntija, ja minä olen lobbari. Niin. Eikö niin? Kyllä. Mutta itse asiassa kyllähän vaikka sairaanhoitopiiri lobbaa yhtä lailla. Mutta kun puhutaan jo yhteiskunnallisesta keskustelusta, niin sun ei tarvitse välttämättä siinä ottaa kantaa sote-asioihin, vaan sä voit ottaa toimitusjohtajana, yrityksen edustajana kantaa vaikkapa tasa-arvoiseen avioliittolakiin tai mihin tahansa, minkä koet tärkeäksi. Joo, no se on taas sitten niinku eri asia. Sitten mun mielestä se kysymys tulee siinä, että taas niin kuin toimitusjohtajana, niin se tulee oikeastaan siihen toimitusjohtajan rooliin. Et kun toimitusjohtaja on taas niin kuin, se on niin kuin juridinen henkilö. Eiks niin? Ja silloin niin kuin, jos mä lähden ottamaan yrityksen johtajana kantaa asiaan, joka on mulle henkilökohtaisesti tärkeä, niin se on kyllä mä näen itse sen aika vaikeaksi. Et se mulla jos ainakin pystyy hyvin vahvasti alleviivaamaan, että tässä mulla on henkilökohtainen intohimo, nyt en edusta yritystäni. Tuija. Juristissa se menee kyllä niin, että siis jos yritys ja vuosikokoukset, siis yhdistysjärjestys ja yhdistyskokous on antanut tietyt valtuudet tiettyyn arvomaailmaan, niin silloin just muun muassa tahdon kampanja, joka oli yhdenvertaisen avioliiton
taikka maahanmuuttokeskustelussa mä oon nähnyt nyt tosi paljon yritysten ulostuloja tämän työharkinnan poistamiseksi, joo, että maahan saadaan lisää hyvää osaavaa työvoimaa, taikka Pride, joo, toimintaan osallistumiseen, niin kyllä mä luen silloin, katsoin Juhaniakin, että kyllä sen yrityksen silloin niin kuin se arvopohja on täytynyt käsitellä hallituksessa ja muualla, että ei se toimitusjohtajan oma henkilökohtainen, joo, vaan se yritys ilmoittaa, että se kannattaa kansalaisoikeuksia, joo, perusoikeuksia. Se ei halua toimia maassa, jossa syrjitään ihmisiä esimerkiksi siinä seksuaalisen suuntautumisen takia. Ja tämmöistähän toimintaa on viime aikoina noussut ihmisoikeuksien osalta tosi hienosti. Ja Pride oli ihan uskomaton yritys. Hyvä esimerkki. Ja tuore tutkimus oikeastaan viime vuodelta kertoo esimerkiksi, että 44% milleniaaleista työntekijöistä, eli nuorista työntekijöistä, olisi lojaalimpia yhtiötään kohtaan, jos pomo ottaisi kantaa yhteiskunnallisiin asioihin. Juhanilla oli käsi. Maailma on muuttunut ja muuttumassa selkeästi. Ja se, mikä on mun mielestä häkellyttävää, on se tilanne USA:ssa, jossa ihan oikeasti voi olla huolestunut monesta asiasta, ja miten yritykset siellä ovat ottaneet kantaa. Ja nimenomaan yksittäisten yritysten yksittäiset toimitusjohtajat, jotka sanoivat, että ei, tämä maahanmuuttokielto, me emme tätä hyväksy. Mm. Tämän tyyppistä toimintaa olisi tietysti hyvä. Sen mä ymmärrän. Joo, ja sitten voidaan sanoa tietysti samalla, että toivottavasti ei ole aihetta tässä maassa ryhtyä sen tyyppisiin vastatoimiin. Haluaako Anne vielä rohkaista Yrjöä marsseille ja osoittamaan mieltä ennen kuin otetaan niitä yleisökysymyksiä, mitä lupasin? Joo, siis kyllä pitäisin tärkeänä, että meillä ehkä Suomessa ollaan enemmän sellaisessa keskustelussa, jossa toimitusjohtaja käyttää yrityksen ääntä tietyllä tavalla. Jos me vertaamme Ruotsissa käytävään elinkeinoelämän ja yhteiskunnallisen keskustelun tai elinkeinoelämän ja poliittisen päättäjän välistä keskustelua, niin se tapahtuu enemmän siellä omistajatasolla ja sitten päättäjän tasolla, jossa tietyllä tavalla se kannanottojen mahdollisuus on toisenlainen. Ja ehkä tänä päivänä voidaan ottaa kantaa tällaisiin asioihin, kuten ihmisoikeuksiin, Pridein tukemiseen, maahanmuuttovastaisiin, mutta yhtä paljon me tarvittaisiin yrityksiä keskustelemaan myöskin esimerkiksi meidän infran rahoitusmallien kehittämisestä, meidän tällaisten yksittäisten asioiden, jotka ovat niin kuin siinä meidän arjessa yhteiskunnassa läsnä, niin myöskin sitä keskustelua, ja siinä kyllä yritykset ovat erittäin vähän läsnä. Kyllä ne näissä näkyvissä yhteiskunnallisissa keskusteluissa, jotka liittyvät yleisesti hyväksyttäviin asioihin, niin voivat olla ottamassa kantaa. Mutta sitten kun me liitytään tällaisiin, missä niin kun pitäisi myöskin painottaa valintoja yhteiskunnan rahankäytön osalta, niin siellä sitten yritykset näkyvät paljon vähemmän. Koulutustekoäly, tämmöiset näin. Kyllä, koulutustekoäly, infra. Siinä hyviä teemoja Yrjölle to-do-listalle sitten kesällä. Alain kirjoittaa ylös. Joo. Nyt lupasin muutaman hetken kysymykselle, jos niitä yleisössä on herännyt, niin katsotaanpas, meillä on siellä ainakin yksi käsi ylhäällä, siellä on toinen käsi ylhäällä. Ja meillä on varmaan mikrofonikin jossakin täällä. Täältä tuomassa. Joo, otetaan vaikka sieltä Heidi Hautalalta ensin ja katsotaan, jos on sen verran napakka kysymys, että voitaisiinko ottaa peräti molemmat kysymykset samaan syssyyn. Ole hyvä. Joo, kiitos paljon. Tämä keskustelu heijastaa mun mielestä todella hyvin sellaista, mä sanoisin ehkä tämän niin kuin maailman tulevaisuuden kannalta niin kuin keskeistä kysymystä, että kuinka yrityskansalaiset saadaan mukaan tekemään tästä maailmasta parempaa paikkaa. Ja mä väittäisin, että me ollaan nyt menossa lujaa siihen, että esimerkiksi Euroopan unionissa tämä suhtautuminen yritysvastuuseen ei enää ole kysymys siitä, että tehdään jotain pikkusen enemmän, jotain kivaa, hyvää lakien lisäksi, ja tehdään se niin kuin vapaaehtoisesti, vaan nyt on niin kuin valtavan paljon pyrkimyksiä saada aikaan esimerkiksi EU-tasolla tämmöinen yleinen huolellisuusvelvollisuus, yrityksille, se puhutaan varmaan vähän isommista yrityksistä, jossa on muutama sata työntekijää, jossa yrityksiltä edellytetään sitä, että niiden koko hankintaketju on läpinäkyvä ja että yritykset on niin kuin vastuussa siitä, että heidän hankintaketjussaan ei ole ihmisoikeusrikkomuksia, lapsityötä, ympäristöä, niin minusta tämä on semmoinen asia, jota Suomen hallituksen ja Suomen kannattaisi EU-puheenjohtajakaudella ajaa, koska tällä hetkellä parhaat edelläkävijä yritykset kärsii siitä, että takapenkin taavit ei noudata edes lakeja. Kiitoksia, ja otetaan
Joo, se väliaplodit on aina paikallaan. Otetaan toinen kysymys tästä edestä ihan napakasti vielä, niin päästetään sitten meidän panelistit vastaamaan. Tässä oli herralla käsi ylä. Olkaa hyvä. Suomen mediasta, Mika Lakso, hei. Mulla on sen verran kompleksinen ajatus, niin mun piti se kirjoittaa ylös. Mutta se on napakka. Ota napakasti. Väitteinä Oy Suomi AB tarjoaa anonymiteetin varkailla ja valehtelijoille. Sen tehtävänä on myös takaa elinkeinoelämälle vakaa valtio, jossa yritykset voivat harjoittaa liiketoimintaa vähintään 10 vuotta. Toteamus. Jokaisen edustamassa Suomessa sanon ja tekojen korrelaatioista laaditaan painoarvot sananvapaudelle, jotta hajotettu perustuslaki voi paremmin ennakoida Suomen kuin ihmisten tulevaisuutta. Kysymyksenä, miten te näette Oy Suomi AB:n ja eduskunnan mandaatilla palveluntarjoajana, kun dynaaminen joukkorahoitus ja läpinäkyvä alustatalous yhdistää entiset valtioiden asiakkaat Suomen osaomistajiksi? Eli kuka omistaa Suomeen, ellei kansalaiset, ja mitä he voivat tehdä, jotta he saavat tähän hallinto-oikeuden, ohi eduskunnan jopa? Hyvä selvennys, kiitoksia. Ja otetaan tähän, tästä tuli kaksi teemaa, niin kommentoiko Anne vaikka tähän ensimmäiseen, kun tuli suoraan Suomen hallitukselle palloa tuolta Heidi Hautalalta? Joo, kiitoksia Heidi pallosta ja otetaan siitä koppia. Olen samaa mieltä siitä, että meillä tällä hetkellä ne yritykset, jotka ovat edelläkävijöitä, niin eivät saa ikään kuin sitä tasavertaista kilpailutilannetta niiden osalta, jotka sitten jättävät osin jopa niin kuin lainsäädäntöä toteuttamatta. Ja tässä voidaan varmasti toimia paremmin ja olla myöskin edelläkävijöitä. Tuo on mun mielestä erittäin tärkeä asia, koska mä en vieläkin jäänyt pohtimaan tätä niin kuin yritysvastuuta ja millä tavalla vaikka nyt terveystalo voi omalta osaltaan niin kuin viedä Suomea parhaiten eteenpäin. Itse asiassa se, että me valjastetaan se asiantuntijuus, mikä organisaatiossa on, 9000 lääkäriä, sairaanhoitajia, ammattilaisia, niin miten me voidaan viedä Suomen sosiaali- ja terveydenhuoltoa eteenpäin sillä omalla tekemisellä. Se on jo niin kuin tärkeä, se pitää tehdä pitkäkantoisesti. Ja siellä musta tämä moraalinen kysymys niin kuin nousee. Sitten se seuraava ehkä laajennus siitä on se, että voidaanko me valita meille lähellä olevia tärkeitä asioita, joilla me voidaan omalta osaltamme niin kuin tukea Suomea viemään eteenpäin. Se on kyllä hyvää pitkää niin kuin mun mielestä yrityskansalaisuutta ennen kaikkea. Mä ainakin niin kuin yritysmaailman edustajana mielellään otan tämän keskustelun kyllä vastaan, että se on todella, todella hyvä aihe. Eli Tuijalla, ja voitte kommentoida myös tätä toista kysymystä, joka kiteytyi tuohon, kuka sen Suomen oikein omistaa. Tuija. No meillä on semmoinen perustuslaillinen demokratia, että se tapahtuu sieltä äänestämisen tai sitten kansalaisaloitteiden kautta, mutta iso filosofinen kysymys, erittäin tervetullut. Mä luulen, että se aukaisee ainakin mun maailmassa semmoisen 40 minuutin keskustelun, että anteeksi. Mutta tähän Heidi Hautalan esiin nostamaan kysymykseen, niin kyllä, anteeksi, nyt puhun vieläkin sotesta. Mutta se kysymys, että minkälaiseksi muodostuu lopulta sen sote-tuottajan taustalla olevan kansainvälisen konsernin verokokoratkaisun ja sen ketjun aukeaminen, niin on tätä kysymystä juuri, että ilmassa on ollut vakavia vaateita, että se pitäisi pysäyttää Suomen rajalle tai korkeintaan siihen ekaan inboxiin Hollannissa tai muussa veroparatiisissa, kun se tietenkin se hallituksen alkuperäinen esitys oli, että sen konsernin omistajuus ja rahoitusrakenne ja verojalanjälki pitää tuntea. Nämä on niitä askeleita juuri, joita Suomessakin pitää ottaa. Mun mielestä tämä on erittäin hyvä keskustelu ja palaisin taas siihen oikeusvaltioon. Eli kyllä yritysten pitää sitten tietää, mitkä ne raamit on, mitä heiltä edellytetään. Ja jos ollaan sitä mieltä, että lainsäädäntöteitse tai EU-direktiivien kautta todetaan, että yritysten on sitten huolehdittava ketjusta ja niin poispäin, niin se on erittäin hyvä asia. Se pitää olla yksinkertaista ja ymmärrettävää, ennakoitavaa, jotta yritykset tietää, mitä tehdä. Harva yritys vastustaa tätä sinänsä. Ja sitten mä haluaisin kyllä tuohon vielä lisätä, että jos me puhutaan yrityksen rakenteista ja yritystä omistavien instanssien rakenteista, niin ne pitää olla myös selkeyttää tässä. Koska jos on omistaja, joka toimii vaikka monessa maassa, se on eri asia kuin että yritys toimii. Niin. On paljon finanssiinstituutioita, jotka omistaa siis tämän tyyppiset. Se on just tulee tämä selkeyden vaatimus, mutta kyllä niin ensimmäiset pari ketjussa omistajina on kyllä osa sitä yritystä. Tässä vaiheessa ennen kuin mennään vielä, ennen kuin jatkat, niin katson, onko vielä jollakulla kysymys mielessä, koska nyt alkaa kello olla sen verran, että pikkuhiljaa keritään sitten keskustelun langanpäitä.
yhteen, katson, ettei jää kukaan huomaamatta. Ei, Tuija, ole hyvä, jatka vaan tuolla ajatus siis loppuun. Ajan takaa sitä, että muuten olisi liian helppo kiertää sitä, että esimerkiksi konsernirakenne puretaan omistajien ketjutukseksi. Ja silloin esimerkiksi tämmöiset konsernilainat peitetään. Joo. Mutta tietystikin se, musta tämä tarkkuus on tässä erittäin tärkeää, kun mennään sinne juridiselle puolelle, että yritykselle jotakin epämääräisten vastuuden antaminen sitten jonnekin todella kauas. Niin se, siinä mennään taas sitten oikeusvaltion tuolle puolelle, että se mitä vaaditaan, niin pitää olla niin selkeästi ilmaistua, että sen voi huolellinen ihminen toteuttaa. Tässä keskustelussa me ollaan käsitelty nyt yritysten oikeuksia. Ensin ollaan puhuttu yritysten velvollisuuksista, ollaan käyty vähän läpi sitä yhteiskuntavastuuta, mitä se oikein on, mitä sen pitäisi olla, miten sitä voisi lisätä. Ollaan puhuttu sitä yhteiskunnalliseen keskusteluun osallistumisesta, monista aiheista. Nyt kun lähdetään summaamaan ja keräämään tosiaan näitä punaisia lankoja yhteen, mikä on se asia, jonka haluatte tästä meidän päivän teemastamme? Yrityksetkin ovat kansalaisia, mitä siitä seuraa? Mitä haluatte jättää tälle yleisölle, näille ihmisille tästä hetkestä päällimmäisenä mieleen? Anne Berner. On varmasti asioita, joita voidaan tehdä paremmin. Lainsäädäntöpuolella se on varmasti asia, jota voidaan loputtomasti kehittää, miettiä, millä tavalla voidaan luoda parempaa ennustettavuutta, paremmin kasvattaa luottamusta siihen päätöksentekoon, joka on vireillä, lisätä siihen liittyvää avoimuutta ja vuoropuhelua. Toinen kysymys sitten on se, että millä tavalla oikeudet ja velvollisuudet ovat meillä tasapainossa ja miten me jatkuvasti löydetään myöskin keinoja mitata sitä ja mitkä ovat ne meidän mittarit, jolla me arvioimme näitä kysymyksiä tulevaisuudessa. Ja ehkä kolmanneksi, kun puhutaan yhteiskuntavastuun kehittämisestä ja siihen liittyvistä toimenpiteistä, niin uskon myöskin, että meillä tulee kasvamaan siihen liittyvää sääntelyä. Samalla sillä pyritään varmasti myöskin turvaamaan taas sitten sen uuden tulevaisuuden niin sanotun level playing fieldin jatkuvaa rakentamista. Ja se on ehkä se meidän semmoinen suurin haaste, että millä tavalla lainsäätäjinä pystytään turvaamaan tämä jatkuvasti oikeudenmukaisena. Yrjö, mikä on se yksi ja tärkein asia, jonka haluat, että muistamme tästä keskustelusta? Mä näen hirveän suuren potentiaalin siinä, että se osallistuminen kansalaisen, yrityksen, kolmannen sektorin, poliittisten instituutioiden ja sen dialogin ja läpinäkyvyyden kautta, me voidaan oikeasti Suomena, joka on kuitenkin pieni maa, niin meillä on valtava määrä saada tämän maan osaaminen käyttöön ja viedä niin kuin Suomeen eteenpäin. Ja se on musta meidän Suomen vahvuus. Ja kun me halutaan tehdä tätä enemmän, niin se myös niin kuin, jotenkin se nostaa Suomea, se antaa meille paremman toimintaympäristön yrityksenä ja se motivoi myös viedä Suomea eteenpäin. Musta tämä on, niin kuin, tämä on huikein tärkeä aihe, ja kun sille annetaan mahdollisuus ja kaikki kutsutaan pöytään, niin se on hieno asia. Tuija, minkä ajatuksen haluat, että muistamme tästä? Mua jäi vaivaamaan tämä Annen esittämä huoli siitä tunteesta, miltä eduskunnassa tuntuu tällä hetkellä, kun puhuit, että puhutaan yrityksistä, kun kuitenkin semmoinen länsimaisen perusprinsiippi on, että se on niin kuin osa kekseliäisyyden ajatuksen ja kansalaisen vapauksia yrittää keksiä, olla ovella tai tehdä asioita vielä paremmin. Ja mä ehkä jätän itsellenikin läksyksi, että millä tavalla sitä keskustelua esimerkiksi silloin, kun palveluita tuotetaan yritysmuodossa versus sitten esimerkiksi julkisena palveluna, niin me voitaisiin kiihkottomammin keskustella siitä verrattaiskustannuksesta. Siitä, että mikä on se tarkoitus, mikä ymmärsin, että monesti ajattelit, niin siinä varmaan täytyisi olla nyt suurempaa viisautta puoli ja toisin kuunnella ja ihmetellä, koska mun aikana mä en tunnistanut ihan noin pelottavan kuulosta tunnetta, minkä äsken ilmasit, että ainakin mä sain yhden läksyn. Ja Juha vielä ihan lauseella. Kiitos. Mitä mukaan? Ehkä tästä keskustelusta se, että yrityksillä on, tästä tulee pitkä lause, yrityksillä on keskeinen asema, olemme siitä samaa mieltä, yritysten pitäisi vaalia oikeuksia ja velvollisuuksia osallistumalla keskusteluun, ja tästä eteenpäin hyvin paljon tulee olemaan nimenomaan arvokeskustelua.
Juhan, Anne, Yrjö, Tuija. Paljon kiitoksia tästä keskustelusta. Kiitoksia myös yleisölle mielenkiinnosta, mainioista kysymyksistä. Ja toivottavasti saamme tällaista keskustelua Suomeen vielä entistä enemmän. Oikein paljon kiitoksia kaikille. Mukavaa Suomi Areenan viikon jatkoa. Kiitoksia.